Eli tervetuloa HPK Sport-ottelun lehdistötilaisuuteen ja tervetuloa Sportin päävalmentaja Risto Duffa. Kommentin pelistä, ole hyvä. No onnittelut. Onnittelut HPK:lle voitosta, että tuota niin, ansaitsi voito. Meillä oli pikkasen tämä on aika kovaa hommaa tässä näitä pelejä pätkiä päivästä toiseen ja päivät on erilaisia ja tietenkin tässä ollaan oltu kovalla kuormalla niin henkisesti kuin fyysisesti viime viikkoina ja tänään vähän niin kuin nitku sieltä ja vähän täältä, että ei pelattu huono peli missään tapauksessa, mutta jollakin tavalla oli epätasainen tämmöinen henkinen suoritustila nyt tänään meidän joukkueessa, että peli jos kertaa, se on jännä homma, että toinen erä, jossa peli faktisesti ratkesi, niin se oli pelillisesti kuitenkin meiltä niin kuin paras erä näistä. Ja tuossa ihan uljaasti yrittiin vielä taka-ajokin, ei pelkästään yritetty, vaan vaan tehtiin, mutta ei riittänyt, että oltaisiin päästy siihen maalin päähän ja ihan hiillostaa kotijoukkuetta. Mutta tämmöinen epistola oli nyt tänään. Siellä selailtiin videoita, jättekö hampaankoloon mitään? No ei, videoita. Hyvä, kun katsellaan videoita, niin saadaan tuomiot oikein. Asia kunnossa. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Ja tervetuloa HPK-päävalmentaja Jarno Pikkarainen ja kommentit ottelusta. Oli hyvä. No hyvä eka erä meiltä, että luottiin hyvä määrä maalipaikkoja. Ja sitten toisen erän peli vähän tasottu, mutta saatiin tärkeät maalit. Ja myös nuo haastat meni meidän kannalta hyvin. Ja kolmannessa päästiin sitten johtoon, mutta vähän jäähyjen kautta niin tuli siinä vaikea vaihe, mutta kestettiin ja puolustettiin hyvin. Ja kohtuullisen tasapainoinen 60 minuuttia. Mitäs kuuden pisteen viikko, niin vedään viikkoa yhteen? No alkuviikosta tietenkin haastavat vieraspelit ja sieltä ei pisteitä tullut, mutta nousujohtainen viikko ja hyvät kotipelit ja tärkeät voitot. Ei muuta. Ensi viikolle sitten. Pistejahtiin taas. Kiitoksia. Kiitos. Viikonlopun jatkoa.